20-vuotias Juuso, 20-vuotias Juuso, suvakki on sulle täysin tuntematon sana. Suvakki tarkoittaa sillä, niin kuin se on haukkumasana ihmiselle, joka tuntee empatiaa. Se on se. Ja siis oikeasti toi koko, en mä tiedä, toi kuvia. Siis sellainen, okay, mä selitän sen tätä kautta, että kun mulla oli tuttu aikanaan ja me mentiin Kouvolassa diskoon. Joka sinänsä on hyvä. Niin. Se on pikkusen vitsi on itsessään. Okei, okay, Kouvolassa disko. Ja sit tanssii siellä tanssilattialla, jee, kiva ilta menossa tässä. Ja äkkiä sieltä jostain ihmisten keskuudesta lätkähtää sille semmoinen puoliheijarissa oleva kyrpä käteen. Ja se katsoo sinne semmoisen iso humalassa oleva mies hymyilee siinä silleen. Se on vittu. Ja se menee kertoo sille portsarille sillä, että hei, tuolla oli tommonen jätkä, toi jätkä tuolla löi mulle munan käteen tuolla tanssilattialla. Ja sit se portsari on vaan sillä, niin, no, mutta se on meidän yksi vakkareita, ei se varmaan sitä uudelleen tee. Mitä vittua me tehdään tässä sitten? No, sinä et ole vielä pessyssä. Kyllä sinun pitää käydä pesemässä tuo munakäsi. Se on täysin epäreilua sinulle, jos sinä täällä koskettelet tuolla munakädellä. Nyt menet pesimään sen. Ja sen takia feminismi. Mutta niinku, mulla on semmoinen olo, että koko Suomi oli jollain tavalla Kouvolassa diskossa tässä. Ja sitten viime kesänä äkkiä niinku Olli Immonen ja kaikki muut äkkiä lyö meille sellainen natsimunan käteen. Suurin osa, niin kaikki mun tutut ja kaikki sillä oli vaan, että nyt mitä vittua, se natsidiskomuna pois tässä. Ja se oli mulle valtava yllätys, että niin iso osa Suomen kansasta oli sellainen. Vuotias Juuso ei olisi pystynyt kuvittelemaan, että mitä vittua. Ja se, että jotenkin keskustelu menee saman tien täysin pieleen, koska totta kai me ollaan niin kuin, iso osa sellainen, hei nyt se natsidiskomuna pois, että niin kuin, nyt pitää keskustella tästä asiasta, ja osa porukasta vaan sanoo, mitä, pitää olla kyllä munavapaus.